Tervetuloa täydellisen webinaarin metsästykseen, osa 2. Täydellisen intranetin metsästykseen. Korjaan, joo totta. Joo. Enkä se täydellinen webinaari tässä sivussa. Ketäs me oikein ollaan? Niin, Riikos ja Riku, otetaan tuolta kalvoja näkyviin, niin nähdään. Ja sillä aikaa kun Riku etsii kalvot näkyviin, niin me voisin kertoa, että Jokisalon Katja on tässä myös. Ja jos me vähän käännettäisiin kameraa, niin me saataisiin Ollikaisen Timo meidän markkinoinnista myöskin tuolta takapiruna näkyviin, mutta Timo on sitä mieltä, että mieluummin katsellaan minua ja Rikua tässä, niin tehdään näin. Pieniä näköjään teknisiä haasteita, koska toi mun PowerPoint ei lähtenytkään liikenteeseen. Hei, sillä aikaa kun selvitään teknisistä haasteista, niin minä kerron, että tämä on kakkososa siihen webinaarisarjaan, kaksiosaiseen webinaarisarjaan, joka me aloiteltiin tuossa toukokuussa. Eli käydään läpi 2 tunnin aikana sitä, että miten rakennellaan täydellinen, moderni SharePointin uusiin viestintäsivustoihin perustuva intra. Joo. Ja tässä oikeastaan toi esityksen sisältö. Vähän palautellaan mieleen, että mitä viimeksi oikein tehtiin, eli meillähän luotiin intra moderni SharePointin päälle, missä oli hubi, siihen kytkettiin sivustoja, sitten katsottiin vähän, että miten niitä sisältösivuja luodaan, mitä asioita, mitä templaatteja siellä voidaan käyttää, miten uutiset linkitetään, tapahtumat linkitetään sinne meidän intraan. Ja sitten myös, että saatiin se organisaation väriteemakin käyttöön. Niin siinä oli oikeastaan se, mihin viimeksi päästiin. Ja tuon viime kerta se esityksen tallenne tulee, jolle jo ole saataville kyllä. Aha, Timo laittoi just tuonne chattiin sen linkin siitä. Eli jos se jäi katsomatta ja haluat päästä kärryille, että miten päästiin tähän pisteeseen, mistä nyt jatketaan, niin ehdottomasti sieltä sitten kurkkaamaan vaan videotallenne. Ja tosiaan, chatin kautta pystyy Timolle huikkaamaan, jos on jotain semmoista, että ei kuulu näy, niin yritetään auttaa. Jos on kysymyksiä, niin huikatkaa ihan mihin vaan väliin sieltä kysymys- ja vastauspalstan kautta, niin me poimitaan niitä sitten sujuvasti tässä siinä kohtaa, kun ne aiheeseen liittyy. Hyvä. Mitä sitten oikein tänään katsotaan, että miten se meidän intra rakentuu tästä eteenpäin, niin lähdetään vähän ryhmittelemään niitä asioita. Eli välttämättä se pelkkä, että meillä on sivuja, niin se ei välttämättä riitä ihan kaikkiin tarpeisiin. Toisaalta... Muahan me käytiin läpi jo viime kerralla. Ollaanko me vain vaarassa agendakalvossa? Ollaan. Kyllä, hyvä huomio. Mennään nopealla. Tuli pikakelaus siihen, että me käytiin viimeksi läpi. Olkaa hyvä siitä. Tänään. Joo. Hyvä. Että en minä ollut ihan pihalla, että missä pitää puhua. Pahoittelut tästä. Mutta joo, mihin tänään sitten keskitytään, niin asioiden ryhmittely ja sitten myös se automatisointi, että mitä kenties pystytään tekemään hieman automaattisesti, että kaikki julkaisut ja muut ei ole ihan sitten staattisia, vaan että saadaan kenties sitten myös muita palveluita otettua käyttöön. Ja sitten vielä tuohon loppuun, niin pieni semmoinen kurkistus, että mitäs meillä oikein sitten tässä modernin SharePointin maailmassa on lähitulevaisuudessa ja tulevaisuudessa oikein tulossa, niin nostetaan muutamia semmoisia isoimpia juttuja siinä kohtaa sitten vielä näytille. Joo. Eli vähän niin kuin viimeksi me saatiin perusrunko tehtyä, mietittyä sitä rakennetta, että millaisia hubeja me tarvitaan, miten ne osiot, sivustot sinne tulee, miten navigaatio ja informaatioarkkitehtuuri toimii, ja katsottiin, että miten perussisältöjä, eli näitä sisältösivuja ja uutisia ja tapahtumia tehdään, ja miten saadaan sitä intrasta omaan värinen. Ja nyt me sitten lähdetään rakentamaan vähän syvällisemmin sinne sitä pikkusen tiedostojen informaatioarkkitehtuuria ja kaiken näköisiä kivoja rakennuspalikoita niille osioetusivuille ja etusivuille myöskin. Jep, taas tuoda toi näkyviin. Eli tässä on nyt se hubi, mikä saatiin silloin viimeksi luotua. Siinä on ehkä muutamia kosmeettisia parannuksia nyt vielä tullut tässä matkan varrella, mutta sisältö sinänsä on ihan sama. Ja Katja tuossa ehtikin jo mainita noit tiedostot, niin voitais pureutua niihin nyt tässä alkuvaiheessa. Eli mihin me ylipäätään niitä tiedostoja tarvitaan intrassa,
niin vaikka tämä onkin ketterää tämä sivuston tuottaminen ja sivujen tekeminen, niin kaikkea sisältöä ei kuitenkaan saada tai ei toisaalta kannatakaan rakentaa tänne sitten SharePointin päälle, vaan edelleen ne tiedostot, niillä on oma paikkansa. Ja mihin ne sitten täällä SharePointissa oikein menee, niin otetaanpas tuolta toi sivuston sisältö. Eli täältä löytyy tämmöinen Documents-kirjasto tai tiedostot, riippuen vähän tuosta käyttöliittymästä. Ja tämä on se paikka, mihin sitten niitä tiedostoja tulee. No nyt mulla ei näköjään tässä hubissa ollut tiedostoja, joten hypätään tuonne HR:n puolelle, koska siellä tiedän, että siellä niitä on. Ja tuohan on ihan normaali tilanne, että mehän halutaan sijoittaa ne tiedostot nimenomaan sinne sivustoon, minkä aiheeseen ne liittyy. Eli esimerkiksi HR:n asioihin liittyvät tiedostot, niin aina kannattaa pistää sinne HR:n sivuston alla olevaan tiedostokirjastoon. Ja näin. Miten tässä nyt on rakennettu sitten tätä tiedostokirjastoa, niin tässä nyt näyttää olevan kaksi meillä dokumenttia ihan suoraan, ja sitten meillä on vielä kolme kansioa, missä sitten niiden alla on niitä tiedostoja. Ja tämä on se yksinkertaisin tapa, miten sitten sitä tiedostojen rakennetta voidaan sitten hahmotella. Toki tuon lisäksi, mitä Katja äsken sanoi, että jokaisella sivustolla sitten on ne omat tiedostonsa siellä omassa dokumenttikirjastossaan. Eli tavallaan ensimmäinen informaatioarkkitehtuurin asia on se, että pistät tiedosto siihen sivustoon, mihin ne kuuluu, ja sen sivuston sisällä sitten käytetään näitä kansioita asioiden ryhmittelemiseen ja myöskin näyttämiseen sivujen kylissä, eikös vaan? Joo, ja oikeastaan voitaisiin ottaakin siitä esimerkki. Eli se, että meillä olisi aina tämmöinen dokumenttikirjasto, missä sitten kaikki dokumentit olisi isossa läjässä, niin se ei välttämättä ole ihan paras mahdollinen tapa, niin mennäänpäs tuonne matkustaminen sivulle ja rakennetaan sinne semmoinen näkymä, mihin poimitaan vaan tuolta matkustaminen kansiosta sitten ne dokumentit. Ja tämä on tosi tärkeää sen takia, että mehän halutaan, että Intran käyttäjien ei tarvitse sieltä tiedostokirjastosta etsiä, että mitkä asiat nyt siihen matkustamiseen vaikka liittyisi, vaan me saadaan suoraan tuohon sivun kylkeen tuotua näkyviin ne siihen asiaan liittyvät tiedostot. Missä se nyt onkaan? Tuolta. Ja nyt kun lähdettiin lisäämään tiedostokirjastoa, niin sen jälkeen se antaa tältä sivustolta sen, että mitä tiedostoja halutaan näyttää tästä. Siellä löytyy tuommoisia ihan valmiita kansioita, missä on tosiaan lomakemalleja ja sitten näitä tyylikirjastoja ja muita, mutta tosiaan toi tiedostot on nyt, mikä meitä tässä kohtaa kiinnostaa. Siirtäisi vielä vähän tuota ikkunaa. Jep. Ja nyt meillä on valittu se dokumenttikirjasto, missä meidän tiedostot on, mutta tässä kohtaa me ollaan vielä sen verran nokkelia, koska puhutaan matkustamisesta, niin katsotaan vielä, että otetaan tuonne pelkästään toi matkustaminen kansio näkyviin. Ja mikä nyt haluttaisiin, niin voitaisiin vaikka piilottaa tuo komentopalkki, mistä sitten niitä uusia dokumentteja voitaisiin lisätä sinne. Nyt sulla jäi se käytännappula sinne meidän totta kuvan alle piiloon. Sieltä otetaanpas. Jolloin kun saadaan suoratettua tämä suoraan tämä näkymä, niin noihin matkustamisasiakirjoihin. Eli kansiorakenteella paitsi, että helpotettiin sisällöntuottajia, että tänne tulee tähän asiaan liittyvät tiedostot, niin myöskin sitten nostetaan automaattisesti dynaamisesti tuohon sivun kylkeen suoraan siihen asiaan liittyvät. Joo. Sitten toinen mahdollisuus vielä, näytetään tuolta, mennään tuonne meidän yrityspuolelle, eli joskus on hyvä myös näyttää niitä tiedostoja suoraan tässä näkymässä niin, ettei käyttäjän tarvitse erikseen niitä aukoa. Niin täältä löytyy myös tämmöinen mahdollisuus kuin tiedostojen katseluohjelma. Ja valitaanpa sinne tuolta vaikka tuommoinen PowerPointti, jolloin me saadaan siihen sivuun upotettua tämä meidän PowerPointti, jolloin sitä dokumenttia voidaan jossain muualla editoida, eikä tarvitse sitten suoraan tänne intranetin sivuja päivittää. Eli tämä tulee
tulee sitten tähän selattavaksi. Esimerkiksi tässä tapauksessa nyt on tämä meidän PowerPoint-kaavio. Ja tuohon on tosi hyvä silloin, kun me tiedetään, että se asia, mitä käyttäjä tulee tältä sivulta etsimään, niin se on suoraan kuvattu siinä yhdessä tiedostossa. Että ei tarvitse vielä tulla sivulle ensin ja sitten klikata tiedostolinkkiä auki, vaan se tiedoston sisältämä asia saadaan suoraan sivuun näkyviin. Mutta tämä on nyt ehkä se semmoinen yksinkertaisin malli, miten niitä tiedostoja otetaan haltuun täällä, mutta tämähän ei katso ihan kaikkia tarpeita ratkaise, eikö niin näin? Ja Sari kysyi ihan mainion kysymyksen, että onko tarkoitus käyttää kansioita eikä metatietoja. Niin katsotaan tota vähän. Me huitasen mun ruudun näkyviin tuolta. Niin pistetään nuo vielä pois tieltä. Noin. Eli kun meillä on semmoinen tilanne, että meidän intranetissä on aina se yksiulotteinen, yksiselitteinen navigaatiopolku, ja nyrkkisääntönä, että yksi asia kuuluu fyysisesti aina vain yhteen paikkaan siellä intrassa. Niin jos miettii tämmöistä esimerkkiä, että meillä on esimiehille tarkoitettu ohjevideo siitä työajan seurantajärjestelmän käytöstä, niin minne tämän sijoittaisit siellä intranetin navigaatiopolussa? Tämä on hyvä esimerkki sitä varten, että kun tätä kysyy 100 ihmiseltä, niin todennäköisesti sieltä tulee ton kaltaisia vastauksia. Eli osa mieltä, että totta kai tämä kuuluu sinne HR-työaika-asioihin, kun on työajan seurannasta kerran kyse. Ja osa ajattelee, että ei kun se kuuluu tuonne IT-asioihin, kun on kerran järjestelmän käyttöohjeesta kyse. Ja sitten meistä moni lähtisi hakemaan sitä vaikkapa ohjekokoelmasta tai videoista tai vaikkapa kohderyhmän mukaan, että esimiehille tarkoitetuista sisällöistä. Ja nyt kun me tiedetään, että meidän kansiorakenne ja sivustorakenne on aina vain yksi ulotteinen ja sama asia ei saa olla yhtä aikaa fyysisesti kahdessa eri paikassa, niin silloin me päästään just siihen, että me tarvitaan niitä metatietoja, joilla me voidaan tehdä asialle yksi kotipesä, mutta monta polkua päästä sinne. Esimerkiksi tässä esimerkissä niin voisi kuvitella, että jos me sijoitetaan tuo ohjevideo tuonne HR-työajan alle, tuohon ensimmäiseen vaihtoehtoon, niin meidän lisäksi kannattaa antaa sille metatietoja, että mikä on sen kohderyhmä, vaikka esimiehet, ja että se on tyypiltään ohje. Ja ehdottomasti linkittää se tuonne IT-järjestelmäohjeisiin myöskin näkyville, että sieltä pääsee suoraan siirtymään tuohon ohjeeseen. Ja sitten niiden metatietojen avulla me voidaan tehdä tämmöisiä dynaamisia nostolistauksia ja hakemistoja, että täältä löytyy vaikka kaikki ohjeet, tai jos meillä on esimiehille tarkoitettu osio, niin me voidaan sinne listata sitten erityisesti esimiehille suunnatut ohjeet. Eli palvella montaa eri tapaa ryhmitellä niitä asioita, vaikka se navigaatio on vaan yksiselitteinen polku. Eli kansiot ja metatieto on keskenään vähän niin kuin kilpailevia tapoja ryhmitellä asioita, ja molemmilla on hyviä puolia. Niillä on myöskin yhteisiä puolia, eli molemmilla me voidaan tehdä tämmöisiä visuaalisia ryhmiä, katsotaan kohta. Ja kummankin avulla me pystytään nostamaan asioita näkyviin sivuille. Mutta kansiot on yleensä meille helpompia ja se on se ensisijainen tapa, millä esimerkiksi nuo sivun kylkeen tulevat, niin kuin katsottiin äsken matkustaminen sivulla, niin ne kannattaa tehdä ensisijaisesti kansioilla, koska se on tavallaan idiootti varma ja helppo tapa. Kaikki sisällöntuottajat osaa laittaa oikeisiin kansioihin niitä tiedostoja. Mutta silloin kun me tarvitaan montaa polkua, niin silloin me halutaan lisätä sinne myös metatietoja. Ja metatietojen osalta niin kannattaa ajatella, että kaikki meidän sisältö, mitä meillä on siellä koko organisaation tietotyöympäristössä, niin se ei suinkaan vaadi niitä metatietoja. Eli oikeastaan se isoin massa, mikä on tuolla ryhmätyön sisältönä tuolla kolmion pyramidin alapuolella, niin se on semmoista, mihin mä en lähtisi minkään tyyppistä metatietoa kytkemään, koska yleensä se tiimi tai ryhmä, joka työskentelee, niin se tietää itse parhaiten, että millä tavalla heidän kannattaa jäsennellä ja ryhmitellä ja luokitella sitä sisältöä. Mutta sitten kun me mennään pikkusen enemmän tuommoisen niinku luokiteltuun, enemmän mietittyyn informaatioarkkitehtuuriin yhteisiin ohjeisiin, esimerkiksi sinne intran puolelle, niin sitten me tarvitaankin sinne välttämättä ehkä joitakin metatietojakin käyttöön. Ja saattaa olla, että meillä on sitten joitakin vielä niinku tiukemmin prosessiohjattuja, vaikkapa joku sopimusarkisto, niin se on pakko kertoa sille sopimukselle, että mikä on se vastuuhenkilö ja mikä on se viimeinen voimassaolopäivä, koska se ohjaa sitä prosessia, josta lähtee vaikka ilmoitus sitten vastuuhenkilölle 3 kuukautta ennen sopimuksen vanhenemista, että muistahan uusia tämä. Eli tavallaan tuolla siellä isossa ryhmätyön sekalaisessa luonnosmassassa, niin siellä vain vähän ja vain valinnaisia metatietoja, mutta sitten kun mennään enemmän tuonne rakenteeseen,
mietittyyn informaatioarkkitehtuuriin, niin siellä sitten voi olla enemmän ja jopa ehkä pakollisia tietoja. Ja eikö näin, että metatietoja ei voi olla sinänsä liikaa, jos se oikeasti kaikki on tärkeää? Joo, joo, nimenomaan niin. Ja ei voi olla liikaa, jos niitä käytetään johonkin. Se on se pointti. Eli ei ikinä kannata lähteä miettimään metatietoja niin, että mitäs kaikkea kivaa me voitaisiin kerätä tästä, vaan miettii sieltä toisesta päästä, että mihin me niitä tarvitaan. Ja vasta sitten, kun sulla on selkeä käyttötarve, että minä tarvitsen vaikkapa lomakehakemiston, niin sit sä tiedät, että sulla pitää olla metatieto, joka kertoo, että mikä on lomake, jotta sä voit tehdä sellaisen hakemiston. Koska metatietojen täyttäminen aina lisää sitä kitkaa siihen työpäivään, siihen työtilanteeseen, että ei voikaan enää vaan kevyellä ranneliikkeellä heittää niitä tiedostoja siihen oikeaan kansioon, vaan on pakko sitten täytellä vielä vaativia lomakkeita, jos halutaan niitä metatietoja kerätä. Ja mun vakaa mielipide on, että valinnainen metatieto on todella vaarallinen asia. Sen takia, että jos mietit, että sulla on vaikka se lomakehakemisto, ja se on käyttäjän vapaasti valittavissa, että täyttääkö hän sen tiedot, onko tämä lomake vai ei, niin silloinhan se johtaa siihen tilanteeseen, että meidän lomakehakemistossa ei ole kaikkia lomakkeita, koska kaikki ei ole muistanut tai halunnut tai jaksanut täyttää sitä tietoa. Ja semmoinen lomakehakemisto on ehkä huonompi kuin ei hakemistoa ollenkaan, mikä ei ole niin luotettavaa, että mistä ei välttämättä kaikkia löydy. Eli kannattaa tosi tarkkaan harkita, että kun niitä metatietoja, jos niitä käyttää siellä intrassa, niin niillä pitää olla vakaa käyttötarkoitus, että se on perusteltua se kuorma, mikä tulee sen täyttämisestä. Ja myöskin, että me pystytään jollakin tapaa joko motivoimaan tai varmistamaan, että ne tulee täytettyä. Yes. Eli Riku puhui näistä kansioista, ja tämä on tavallaan se ensisijainen helppo tapa nostaa asiaan liittyviä tiedostoja sivulle käyttöön. Mutta sitten kun me lähdetään sinne metatietopuolelle, niin me voidaan hyödyntää näkymiä. Eli täältä tiedostokirjaston oikeasta yläkulmasta mulla on täällä näkymävalikko. Ja täältä mä voin vaikka kurkata, että entäs jos mä ryhmittelenkin nämä sen sisällön tyypin mukaan. Noin. Eli saatiin tämmöiset visuaaliset niput. Siellä on annettu metatieto, että mikä on sisällön kategoria, ja sen perusteella mä voin tarkastella kaikkia lomakkeita tai ohjeita tämän kirjaston sisällä. Ja vastaavalla tavalla, jos mä haluaisin vaikkapa lisätä metatietoa siitä, että kuka näistä tiedostoista sisällöistä vastaa ja milloin se on tarkistettu se sisältö, niin mä voin tehdä toisenlaisen näkymän, että täällä on vastuuhenkilö, että nähdään, että Ninalla esimerkiksi on tämmöinen kasatiedostoja täällä HR-osiossa ja hän on viimeksi tarkistanut sisällöt noista näinä päivinä. Ja nyt meillä on tähän lisätty myöskin yksi semmoinen visuaalinen helpottava elementti, eli me voidaan näitä tiedostokirjaston näkymiä ja listauksia muotoilla noin, että sinne on laitettu, että jos on 1,5 vuotta kulunut siitä viimeisestä tarkistuspäivästä, niin näkyy vähän tuommoinen niin kuin huomiota herättävä elementti siellä, että helppo huomata, että nämä ehkä pitäisi uudelleen sekata. Hei, katsotaan sitten, mitä me voidaan tehdä tämmöisillä näkymillä. Esimerkiksi voitaisiin laittaa tuonne HR-osion etusivulle nyt sitten kaikki HR-tiedostot tarjolle myöskin tuolla tavalla niputettuna. Eli samalla tavalla, kun äsken lähdettiin lisäämään tuota kansionäkymää sinne sivulle, mä otan sivun muokkaustilaan, luulla taas johonkin sopivaan kohtaan, vaikka tänne, ja lähdetään lisäämään tänne samaa tiedostokirjastoveposaa. Nopein tapa lisätä on kirjoittaa muutama alkukirja, niin sitten se löytyy tuolta valikoimasta. Jos muistaa. Jos muistaa, minkä niminen se on, mitä etsii. Kyllä näkkiä on. Eli valitaan se tiedostokirjasto. Ja nyt me sitten lähdetäänkin muokkaamaan, ei lisätä kansiota, niin kuin äsken tehtiin, vaan määritellään näkymä. Näytä mulle tässä kaikki tiedostot ryhmiteltynä tyypin mukaan. Pistetään vielä komentopalkki piiloon, ettei tarvitse etusivulta niitä muokata ja automaattinen kokoon. Noin me saadaan sinne näppärästi tuommoinen pieni elementti, joka heti etusivulta tarjoaa suoraan pääsyn kaikkiin HR-tiedostoihin, niin että ne on vielä ryhmiteltynä sen kategorian mukaan. Eli täältä voisi sitten niitä lomakkeita vaikka lähteä kurkkaamaan. Eli tiedostokirjastoissa nuo näkymät on hyvä tapa auttaa niitä lomakkeiden kaikkien tiedostojen ryhmittelyä eri näkökulmista. Mutta metatietoja voi lisätä myöskin sivuille. Ja sivuihin metatiedon lisääminen tapahtuu tietysti vähän samoin kuin tuonne tiedostokirjastoonkin. Eli ensin me mennään sinne sivukirjastoon. Ja siellä lähdetään sitten määrittelemään, että minkä sorttisia metatietoja me tarvitaan. Mä vaihdan täällä sivukirjastossakin nyt näkymän semmoiseksi, että mulla ei ole tuota ryhmittelyä, vaan siinä on kaikki levällään.
eli äskettäiset muutokset, tuoreimmat ylhäällä. Ja nyt mä näen, että tännekin on lisätty tuommoinen sisältötarkastettu kenttä jo aiemmin. Ja jos mä haluaisin nyt sen vastuuhenkilön vaikka tähän sivuun lisätä vielä, niin voisin lähteä sanomaan, että lisää tuota uusi sarake, henkilötyyppinen ja vastuuhenkilö vaikkapa nimeksi. Se on siinä. Eli kun me ollaan sivukirjastoon lisätty tuommoinen sarake, niin nyt me voidaan lähteä sitten arvoja täyttämään sille joko tästä pikamuokkaustilasta, eli suoraan vähän tämmöisessä Excel-tyylisessä näkymässä voidaan sanoa, että kuka on kaikkien näiden sivujen vastuuhenkilö. Pistetään vaikka niin alle tuosta muutama sivu. Eli valitaan arvo ja sitten voidaan niin kuin Excelissä nivetää sitä useampaan sivuun. Mutta tyypillisesti tietysti sivujen metatietoja muokataan suoraan sillä sivuilla, kun tehdään sitä sivun sisältöä. Eiks vaan, mennään sitä kukkaamaan. Eli avataan yksittäinen sisältösivu sieltä, vaikkapa se matkustaminen. Ja kun meillä on sivu muokkaustilassa, niin me päästään sitten täyttämään noita samoja metatietoja, mitä siellä sivukirjaston kautta pystyy täyttämään, niin suoraan tässä sivulla. Eli tuolta löytyy tuommoinen sivun tiedot-nappula. Ja täältä nyt sitten ominaisuuksista voidaan täyttää sekä vastuuhenkilö että tuo sisällön tarkastuspäivä. Pistetään ensimmäinen viidettä tänä vuonna tuohon ja vaihdetaan vaikkapa Jarkko tuohon vastuuhenkilöksi. Näin. Tästä näkymästä pääsee myöskin tuota pikkukuvaa. Jos harmittaa se, että tämä ylätunnistekuva ei ole sopiva nostokuva, niin se voi täältä vaihtaa. Ja tietysti ingressi myöskin. Näin. Ja jos me haluttaisiin nyt noita metatietoja näyttää suoraan lukijallekin tässä sivulla, tokihan voi käydä kurkkaamassa aina lukutilassakin tuota sivun tiedoista ne, mutta me voidaan myöskin laittaa ne suoraan näkyviin tähän. Niin kuin ennen tehtiin perinteisessä SharePointissa, käytettiin sivun pohjia tuohon, niin nyt täältä löytyy tämmöinen web-osa kuin sivun ominaisuudet. Ja täällä mä voin sanoa, että mitkä noista metatiedoista mä haluan näyttää. Vaikkapa sen sisällön tarkastuspäivän voisin laittaa näkyviin tuohon sivulle. Ja silloin se tuossa aina lukutilassa näkyy, mikä on tämä päivä, jolloin on sisältö tsekattu. Hyvä. Hei. Nyt me saatiin sisältöä vähän ryhmiteltyä vielä, tarjottua niitä vaihtoehtoisia polkuja. Lähdetäänkö katsomaan, että mitä tapoja meillä on sitten manuaalisesti linkittää eri sisältöjä? Joo. Tuolta jako päälle, niin... Täällähän on hirveän monta erilaista hienoa linkkikomponenttia. Me pystyn heti luettelemaan ainakin kuvat ja heron ja pikalinkit ja linkin ja sitten on tulossa uusi linkitista. Otatko se kyssäri? Joo. Eli mitä oikeastaan linkkejä käydään vähän läpi, että mitä viimeksi tehtiin. Eli nythän kun meillä on tämmöinen hubisaitti, hubisivusto, niin me sitten kytkettiin niitä muita sivustoja tänne ylänavigaatioon. Ja tästä ylänavigaatiosta niin sen verran, että kaikki nämä linkit, mitä tänne tulee, niin ne ei tule automaattisesti, vaan ne pitää rakentaa itse. Jolloin sitten voidaan pistää sinne haluttuja elementtejä. Ja mä oon nyt luonut jo valmiiksi tommosen pikalinkit tuohon osion, ja kun katsellaan, että minkälaisia linkkejä täällä oikeastaan onkaan, niin mä oon linkittänyt CRM, ERPiä ja sitten mahdollisesti näitä ulkoisia sivustoja, mitä meillä oikein on. Eli mennäänpäs tuonne muokkaustilaan, niin nähdään sieltäkin tämä homma. Eli ne linkit on ihan samantyyppisiä. Samalla lailla rakennetaan tuosta plussasta, ja sen jälkeen mä oon vielä alistanut ne. Siirtänyt alilinkeiksi tähän pikalinkit-osioon. Ja jos nyt katsotaan, eli tuolla sublink, mulla tämä englanninkielinen käyttöliittymä, niin se siirtyy tuonne alilinkkinä. Mutta nämä kaikki linkit niin meneekin sivustolta ulos. Tässä tapauksessa nyt olen ohjannut tuon sulava.comiin sen, mutta tosiaan urlin mukaan se voisi mennä ihan minne tahansa. Eli tällä tavalla me saadaan niitä täysin tämän intranetin ulkopuolisia linkkejä ja sivuja sitten myös otettua tänne
intranetin navigaation mukaan. Ja jos mennään tuosta tuonne vähän alaspäin, niin se, mikä myös täältä löytyy, löytyykin täältä alaosiosta tämmöinen linkkilista. Ja yhtä lailla samantyyppisesti hallinnoidaan sitä, otetaan tuosta toi muokkaa, niin saadaan sitten näitä linkkejä luotua. Ja näissä kanssa toi kohde voi olla ihan mitä vain. Tuo alatunniste, eli tuo footeri tuolla, niin se on semmoinen, mikä ei taida vieläkään olla putkahtanut niin normaalimoodissa oleviin ympäristöihin. Se on vaan meillä täällä ensimmäisen aallon päivitysympäristössä olemassa. Joo. Ja se, miten tämä footer alatunniste niin ero tuosta otsikko-osiosta, niin täällä tosiaan näitä linkkejä voi olla vain yhdessä tasossa. Eli täällä ei voi sitten olla niitä alisteisia linkkejä näillä otsikoilla. Ja ehkä tuohon viitaten, että tämä ei vielä ihan kaikissa tenanteissa ole jaossa, niin vaikka muuten nämä kaikki asetukset löytyy täältä ulkonäön muokkauksesta, sieltä löytyy tuo header-osio, sieltä löytyy sitten myös tuo footer-osio, ja voisi kuvitella, että nämä nyt on niitä hubin määrityksiä, koska nämä kaikki asiat hubissa määritellään, ja mitkä hubin kytketään sitten ne sivustot, niin ne myös sitten jalkautuu sinne ne asetukset. Mutta tämä ainakin tällä hetkellä, niin tämä footer-osio, niin tämä ei olekaan pelkästään hubiin liittyvä. Eli kun mennään vaikka tuonne toiselle sivustolle, niin huomaatte, että sieltä nyt ne linkit puuttuukin. Eli samalla tavalla kuin on navigaatioasetukset, että onko megamenut vai muut, niin myöskin tuo alatunniste säädetään sivustokohtaisesti. Eli jos haluaa hubiin kaikkiin sivustoihin samat alatunnistelinkit, niin ne pitää pistää manuaalisesti tai skriptillä sinne kaikki. Kyllä. Hyvä. Mitä muita linkitysmahdollisuuksia meillä on? Mä yppäsin tuonne nyt HR-sivulle, missä on muutamia tämmöisiä linkkityyppejä nostettu. Eli jos mennään tuonne muokkaustilaan, niin nähdään mukavasti se. Eli siellä on semmoinen pikalinkit-osio. Mulla on tässä nyt kaksi peräkkäistä osiota. Ja tosiaan tänne sitten voidaan näitä linkkejä lisätä. Ja näissä linkeissä voisi yhtä lailla olla sivuston ulkopuolelle meneviä juttuja. Taikka sitten, jos me halutaan korostaa sitä sisältöä, tarjota sille käyttäjälle suoraan niin kuin asioita, niin totta kai ne linkit voi olla myös sivuston sisäisiä tai hubin sisäisiä, mikä ikinä se sitten se tarve onkaan. Ja tässä on ihan mukavia tämmöisiä graafisia elementtejä, eli voitaisiin valita erinäköisiä käyttöliittymiä tähän tai ulkonäköasioita, ja otetaan tuosta, laitetaankin vaikka, että se onkin vaan tuommoinen outline. Siellä on itse asiassa tällä hetkellä ympäristössä sellainen tilanne, että tuo kehys on hävinnyt kaikista visuaalisista määreistä. Se on joka ympäristössä. Joo. Jos ihmettelette, että mihin mun kehykset hävisi mun linkeistä, niin kaikki hävisi. Tulee varmaan kohta takaisin. Mutta näillä pikalinkeillä saadaan ihan mukavasti nostettua sitten tämmöisiä tärkeitä asioita tämmöisinä nappuloina tähän näkyviin, että ne ei ole pelkästään tekstiä ja ne siinä sitten linkkiä sinne niin kuin perinteisessä tämmöisessä leipätekstiosiossa. Ja tuossahan on hirveän monta eri templaattia, 6 eri templaattia, että voi olla ruudukoita tai karuselleja tai mitä vaan ne linkit. Ei ole pakko olla nappuloita. Joo. Mutta mitäs muuta me oikeastaan tähän täydelliseen intraan nyt voitaisiin laittaa, niin otetaanko lomakkeet? Otetaan, mutta ensin kysyn kun ensin vastaan, kun Mikko on kysynyt hieno kysymyksen, että voiko linkeille antaa metatietoja? Eli hyvä kysymys, ja tavallaan vastaus on, että kyllä ja ei. Eli noihin tuommoisiin linkki-web-osiin, Heroon tai pikalinkit-web-osaan, niin siihen sä et pysty kytkemään sitä metatietoa. Eli kaikkia pikalinkit-nostoissa olevia linkkejä et saa niin kuin metatiedolla kasattua mihinkään. Mutta jos sä haluat tehdä linkkihakemistoa, niin totta kai SharePointissa pystyt luomaan listan linkeille. Eli joka sivustolla voi olla oma linkkilistansa, ja linkkilistaan pystyy sitten ihan samalla tavalla kuin sivuihin ja tiedostoihinkin laittamaan mitä tahansa metatietoa kiinni. Ja sitten jos sulla on ne linkkilistat siellä joka sivustolla, niin sitten sä voit nostaa yhteen paikkaan niiden metatietojen perusteella koosteita niistä linkkeistä. Mutta se on vähän tavallaan niin kuin rinnakkainen, koska niitä listoissa olevia linkkejä ei sitten pysty noilla Heroilla ja pikalinkkiverkosilla vielä näyttämään. Se olisikin mukava ominaisuus. Se on siellä, kyllä.
Hyvä kysymys. Tapahtumiin voi liittää metatietoa ihan normaalisti, se on tavallinen lista, ja siellä on valmiina se luokkatieto, mitä voi käyttää, ja tapahtumakomponentit osaa automaattisesti hyödyntää sitä, että voit suodattaa niin kuin tietyn luokan, tietyn metatiedon asiat. Hei, mä kaappaan taas jaon, ja näytän yhden kivan lomakejutun, koska lomakkeet on semmoisia, että ne on hyvä saada suoraan sinne infran kylkeen mukavasti näkyviin. Niin tehdäänpä niin, että laitetaan vaikkapa vastonimeen HR-osion etusivulle nyt semmoinen joku pieni pulssi, fiilismittari, kysely vaikka. Eli jos me haluttaisiin suoraan tähän sivuun nyt täytettäväksi käyttäjille pieni lomake, mihin voi täpätä, kun täällä käy, että onko hyvä fiilis vai ei, niin miten se tapahtuu? Helpoin tapa on lähteä ihan vaan sivua muokkaamaan. Ei tarvitse etukäteen miettiä mitään lomaketyökaluja, että miten minä tämän tekisin, koska meiltä löytyy sieltä suoraan semmoinen palikka, millä me voidaan se tehdä. Pistetään se tuohon. Ja se on nimeltään Forms. Eli Forms on yksi Microsoftin Office 365 -pakettiin kuuluva palvelu, mikä kaikilla käyttäjillä on automaattisesti käytettävissä. Ja täältä mä voin nyt sitten lähteä tekemään lomaketta, kun minulla ei vielä ole semmoista. Tämä oli siis fiilismittari tai jotain semmoista. Näin. Eli nyt kun mä annoin lomakkeelle nimen ja klikkaan luo, niin se ei suinkaan tee mulle sitä lomaketta tässä, vaan sitten me heitetään tuonne Forms-palvelun puolelle rakentamaan se lomake loppuun. Eli sinne Formsiinhan pääsisi, olisi voinut mennä etukäteen Formsiin ja tehdä lomakkeen ja sitten vasta liittää sen tänne sivulle, jos näin olisi. Mutta tämä oli vähän nopeampi tapa. Eli sitten lähdetään rakentamaan kysymyksiä. Pistetään tämmöinen reittaus, tähti. Miten menee? Ja lisätään vaikka vielä toinen kenttä, että jos haluaa perustella asiaa, niin joku tekstimuotoinen kommentti siihen. Ja jos me haluttaisiin lomakkeelle laittaa jotain visuaalista ulkoasua, omaa taustakuvaa tai muuta, niin totta kai se onnistuu. Voidaan säätää jakoasetuksista, että onko se anonyymi vai ei. Eli täältä löytyy aika paljon asetuksia ja voidaan myöskin tehdä haarautumisia, että jos vastaa, että menee ihan pyllylle, voi tulla se jatkokysely. Niin. Joo. Vapaasana ei tarvitse olla pakollinen kenttä, mutta jos tähän vastaa, niin tuohon varmaan joku tähtimerkintä se voitaisiin pakottaa. Okei, lomake on valmis. Pistetään välilehti kiinni. Palataan takaisin siihen, missä äsken oltiin, ja nyt siellä on automaattisesti tämä meidän lomakkeen osoite. Ja pysytään tuossa kerran vastauksia, kun se painetaan OK, niin saadaan se lomake suoraan tähän sivulle näkyviin. Nyt kun mä en sanonut, että tämä on anonyymi, niin nyt siellä on näkyvissä tuo vakioteksti, että tämä ei ole anonyymi, että huomioi, että kommentti tulee sitten nimellisenä. Mutta se oli siinä. Lomakkeen tekeminen Intran sivulle äärimmäisen yksinkertaisesti tuolla Forms-palvelulla. Jos olet tehnyt etukäteen niitä Forms-lomakkeita, niin niitä voi sitten jälkikäteen tulla upottamaan tänne sivuun. Ja nyt me voitaisiin tuosta vastata, että melko jees. Ja suoraan sivulta ilman, että pitää mennä erikseen sinne lomaketta täyttelemään. Joo. Mitäs muita etusivujuttuja meillä on? Joo, otetaanpas tuolta. Jakoon toi mun ruutu, niin nähdään. Eli lähdetään semmoista tärkeästä, ehkä tärkeimmästä intranetin ominaisuudesta, jos loppukäyttäjältä kysytään, eli lounaslistasta. Eli tässä nyt mä oon ottanut sen tuohon pikalinkkeihin mukaan lounaslistana, mutta semmoinen ehkä hyvä on tunnistaa, että monet ravintolat tuottaa esimerkiksi RSS-syötteinä niitä lounaslistoja, mutta valitettavasti moderni SharePoint ei vielä tue niitä. Vaikka viestintäsivustot ei tule. Hyvä korjaus. Ja. Eli Teamsin puolella tosiaan RSS-syötteet saadaan sinne, mutta sitten viestintäsivustoilla ei ole. Ja ehkä voin tässä kohtaa näyttää, joku saattoi jo äkätäkin, kun käytiin täällä HR-sivustolla muokkailemassa. Eli sitten on toki mahdollisuus, tämmöisiä ilmaisia ja maksullisia RSS-syöteosioita on olemassa pilvin pimein, kuten myös on moniin muihin web-osiin tarjolla sitten myös näitä palasia, jos tarvii. Ja tässä nyt esimerkkinä vaikka tämmöinen meidän Sulavan tekemä yksi RSS-lukija.
Semmoinen, mitä moni ei muista tai tiedä, niin on, että myöskin SharePointin ihan omista listoista ja kirjastoista saa RSS-syötettä ulos, ja tuo meidän lukija esimerkiksi osaa sitä näyttää, että jos on joku tietty lista, mistä haluaa syötteenä ne tiedot, sillä voi tehdä sitäkin. Joo. Mitä muita elementtejä etusivulla on? Mä oon ehkä tähän nyt kerännyt tiettyihin tarpeisiin ehkä liikaakin näitä juttuja, mutta täällä on siis tämmöinen laskuriominaisuus, missä sitten määritellään, että lasketaanko ylöspäin vai alaspäin, ja voitaisiin vaikka niin kuin tässä tapauksessa niin kaikelle kansalle viestiä, että tämä projekti X julkistus on sitten 53 päivän ja muutaman tunnin päästä. Tämän elementin ansiosta minä tiedän, että jouluun on 197 päivää. Ja mitäs muita semmoisia huomionarvoisia web-osia meillä on? Meillä on tämmöinen pikalinkki, korjaan pikakaavio. Ne on termit sekaisin. Taas tuolta näkyviin nuo asetukset, niin nähdään. Eli meillä on mahdollisuus tehdä tämmöinen pylväsdiagrammi tai sitten piirakkakaavio. Ja siinä oikeastaan vaihtoehdot on se, että me manuaalisesti annetaan se data tälle, niin kuin mä oon nyt tässä tehnyt. Mutta toisaalta mahdollisuus on myös käyttää siellä taustalla olevaa SharePointin listaa, jos siellä on numeerisia arvoja, mitä voitaisiin sitten käyttää tässä pikakaaviossa. Tämä on itse asiassa tosi kiva tapa visualisoida tietoa, ja varsinkin tuo listakytkös, koska sulla voi olla työnkulku, joka päivittää niitä arvoja automaattisesti siihen listaan, ja sitten kun sä oot kytkenyt sen listan tähän kaavioon, niin suoraan intraetusivulla sitten arvot vaihtelee sen mukaan, mikä on tilanne. Tuossa naapurissa olen vielä nostanut tuommoinen osakekurssi, eli voidaan kytkeä myös eri osakkeita, osakekursseja näkyviin tämmöisellä omalla webpartilla. Siinä ehkä nyt näistä talousasioista tuommoiset webpartit, mitä halusin tuohon nostaa. Sitten täällä myöhemmin viime kerralla lisättiinkin tuommoinen karttakuva, ja tässä nyt havainnoin sitä, että meidän nämä kuvitteelliset kolme toimipistettä, niin meillä on niistä tuo kartta nostettu esiin. Meillä on myös tämmöinen kello-osio, eli paljonko se kello on sitten näissä kussakin paikassa, että tiedettäisiin olla yhteydessä järkevään aikaan, jos täytyisi olla sinne yhteydessä soitella. Ja sitten vielä olen nostanut tuommoisen sää-web-osan, mikä näyttää sitten tämän paikkakunnan mukaan, mikä sää siellä on. Eli tässä muutamia tämmöisiä web-osia näytille, mitä varmasti sitten ainakin osittain niin kannattaa miettiä, että josko näillä etusivuilla tuodaan sitä dataa ihmisille, ketkä siellä intranetin sivuilla sitten niin kuin pyörii. Joo. Hei, ennen kuin me jatketaan tästä eteenpäin, niin Petrillä oli hyvä kysymys siitä, että miten kieliversiointi kannattaa rakentaa. Ja kieliversiosta versioinnista ykkösasia on se, että tuo käyttöliittymän kieli, eli kaikki nuo nappulat, mitä siellä näkyy luossivusta ja muuta, niin ne on aina sillä kielellä, mikä on sen käyttäjän valitsema, hänen profiilinsa kieli. Paitsi, jos me ollaan siellä SharePointin sivuston asetuksissa rajattu pois niitä vaihtoehtoisia kieliä. Eli silloin, kun perustetaan tuommoinen sivusto, niin me valitaan sille joku peruskieli, vaikka suomi tai englanti. Ja oletuksena siellä on kaikki vaihtoehtoiset kielet, eli puhutaan muikielistä, multilingual user interface. Niin on oletuksena kaikki tarjolla, mikä tarkoittaa sitä, että eri käyttäjillä on eri kielinen se käyttöliittymä luonnostaan. Mutta me voidaan ruksia niitä pois niitä, että jos me ei haluta. Me halutaan, että käyttöliittymä on kaikille aina vaikka englanninkielinen, niin me voidaan se myöskin pakottaa. Ja sitten toinen asia on se sisältönkielisyys tietysti. Eli käyttöliittymä ja sisältökieli erikseen. Ja sisältönkielisyys tällä hetkellä, miten se kannattaa rakentaa, niin käytännössä tapahtuu niin, että meillä on eri hubit tai eri sivustot eri kielisille sisällöille. Meillä ei ole automaattisia variaatioita tai käännöspalvelua siellä käytössä. Jotain tämmöistä vähän vanhan variaatiotoiminnon kaltaista on tulossa Microsoftilta ensi vuoden alkupuolella, mikä tarkoittaa sitä, että me pystytään jollakin tapaa vähän automatisoimaan sitä, että kun lähdesivustoon tulee sivu, niin siitä tulee kohdekielisivustoon myöskin sitten vastaava luonnossivu sinne tarjolle. Mutta siitä ei ole vielä tarkempia tietoja, että miten se tulee toimimaan. Mutta tällä hetkellä siis käyttöliittymäkieli menee käyttäjävalinnan mukaan tai voidaan pakottaa, ja sisältökieli yleensä niin, että hajautetaan omiin sivustoihinsa erikieliset sisällöt. Kaappaanko minä jaon? Ei, kaappaan. Oliko sulla vielä linkki? Oli. Mulla oli vielä hausta muutama sananen. Eli
joku ehkä saattoi huomata jo, että mulla täällä tämä hakuruutu on siirtynyt tähän keskelle ylös. Ja minkä takia se on niin, niin... Hei, kysänky siihen. Huomasitteko, mitä tapahtui? Joku klikkasi tuonne hakukenttään ja sieltä tuli tuloksia. Niin. Se arvas, mitä sä etsit. Arvasko oikein? Joo. Eli mikä tässä nyt on aktivoitunut jo palveluna? Eli on tämmöinen Microsoft Search-palvelu. Eli se poimii nyt tältä sivustolta, tai hubista itse asiassa, missä ollaan, niin kuvittelee tietävänsä, mitä juuri haen. Ja aika hyvin se arvaa kyllä sen. Ja tämä palvelu on laajentumassa niin kaikkiin tenanteihin. Tässä rollout on käynnissä jo. Ja sitten tämä tulee myös aikanaan niin ottamaan niin kuin isompaa roolia siinä, että kaikki mitä on SharePointissa ja OneDriveissa ja ties missä, niin tulee tämän haun piiriin. Jopa niin, että kun menee selaimella Bing-hakukoneeseen, niin mikäli tämä palvelu on kytketty, niin Bing-hakukoneen kautta tulee myös niitä organisaation sisäisiä juttuja niin kuin näkyviin. Niin asioita kuin henkilöitäkin. Eli vinkkinä ehkä se, että tuossa ollaan aika voimakkaassa murrosvaiheessa nyt tämän haun suhteen, että välttämättä ei kannata lähteä tämmöistä räätälöityä perinteistä hakua kauheasti muokkaa. Kannattaa odotella hetki haun muutosten suhteen tosiaan, koska tuo on hieno juttu, se tulee kaikkiin palveluihin samanlaisena, hakee kaikkialta tulevaisuudessa, niin ei kannata viritellä kauheasti niitä omia juttuja sinne vanhaan hakupalveluun tällä hetkellä. Hypätään sitten vielä tuohon toiseen tämmöiseen haun kulmaan, eli ihmisiin. Eli mitä täällä on? Mä oon tämmöiselle sivulle kerännyt muutamia juttuja, että miten niitä ihmisiä oikein voidaan löytää, vaikka niin kuin puhelinluettelon tavoin, tai mikä se ikinä se tarve onkaan. Ja tämähän on nyt tuommoinen vähän niin kuin laajennus web-osa, eli tuo ei ole SharePointin vakio-osa, vaan se on sieltä Patterns and Practices-kokoelmasta kaapattu tuommoinen henkilöhakemistolaajennus. Eli jos jotain SharePointista puuttuu, niin kuin vaikka tuommoinen komponentti, niin kannattaa vähän kaivella, että löytyisikö tämä valmiina. Tämäkin on ihan hyödyllinen. Joo. Ja mikä tässä nyt on, mulla on tosiaan tässä tämmöinen henkilöhakemistopalanen. Sitten täältä alhaalta löytyy myös tämmöinen organisaatiokaavio. Niin mikä ehkä näissä on se kysymys, että miten ihmeessä toi tulee, niin ei voi liikaa korostaa sitä, että ne AD-tiedot, mitkä teillä on, niin niiden pitäisi olla kunnossa. Kuten kaikilla tietysti AD:ssa, kaikki on aina fantastisessa kunnossa. Mutta myös sitten, kuka on esimies ja kuka kuuluu mihinkin tiimiin, niin silloin nämä oikeasti alkaa toimimaan myös nämä henkilöhakemistot täällä modernin SharePointin puolella. Ja tässä kohtaa ehkä on myös hyvä nostaa toi Delve-palvelu esiin, jos ette ole käyneet siellä, niin kannattaa kurkata. Eli siellä tosiaan sitten tarjoillaan Office 365-järjestelmä, niin tarjoilee teille niitä dokumentteja, mitä teidän kollegat työstää parhaillaan, jotta sitten pyörä ei tarvitsisi esimerkiksi keksiä uudelleen, vaan sitten näkisitte, että hei, tuohon minulla on sanottavaa. Tai ainakin niin kuin, jos yhteisesti työstätte, niin niitä nousee sinne esiin. Ja siitä nyt ei tietysti kannata pelästyä, että siellähän näkyy sitten kaikki mahdollinen, vaan totta kai ne oikeusluvitukset, niin ne tulee ihan myös tännekin, eli näette vaan sen, mihin teillä on oikeudet. Tuo monesti säikäyttää tuo Delve alkuun, koska siellä näkyy esimerkiksi sähköposteja, niin sitten kuvitellaan, että ne näkyy kaikille nämä minun henkilökohtaiset viestit, mutta tietysti jokaiselle näkyy eri asiat ja vaan ne, mihin sulla on oikeus ja pääsy. Mutta nyt tässä on oltu aika pitkään tällä SharePointin puolella tiukasti, mutta tosiaan toi haku kattaa sen koko 365-palvelun, niin pitäisikö meidän mennä nyt siihen, että miten ne myös muut 365-palvelut ja sovellukset niin sitten saadaan linkitettyä intraan? Mennään vaan, mutta vastaillaan ensin pari kysymystä. Joo. Kati kysyi, että saako hakupalkin skouppia, eli sitä, että mistä se hakee, kun sä haet siitä oletuksen, niin saako sitä säädettyä jatkossa? Tällä hetkellä sitä saa säädettyä PowerShell-komennolla sivustokohtaisesti kahteen eri vaihtoehtoon. Eli se voi pitää siinä, mikä on oletuksena, eli tämä sivusto tai tämä hubi, riippuen siitä, oletko hubin etusivulla vai sivustolla. Tai sä voit valita, että se hakee oletuksena kaikesta.
eli koko organisaatiosta. Nämä on ne kaksi vaihtoehtoa, mitkä meillä on tällä hetkellä käytössä. Jatkossa me tiedetään, että Microsoft on luvannut, että syksypuoliskolla tulee ne omat tavallaan haun tuloslähteet meille käyttöön. Ne tulee sinne välilehtinä hakutulossivulle, että voit vaihtaa, että hae vaan tuosta tai tästä tuloslähteestä, eli Scopeista. Mutta mä en tiedä vielä sitä, että tuleeko samassa vaiheessa nyt jo syksyllä se, että sen saa tuohon hakukenttään kytkettyä, että mistä se hakee oletuksen. Tällä hetkellä hakukenttään saa kytkettyä sen oletuksen joko all in, eli kaikkialta haet, tai sitten pitää se siinä, mikä se oletuksena on, eli tämä sivusta. Ja Petri kysyi vielä, että millaisia tapoja on tehdä sivuille yhteystietonostoja. Hei, meillähän oli siellä vaikka matkustaminen sivulla, jos käy vielä Riku näyttämässä, niin se vakio. Eli me saadaan yhteystiedot sivukohtaisesti näkyville, että kuka tästä vastaa hyvin helposti sillä henkilöweb-osalla, mikä tuossa on tuo Jarkon päästä näkyvissä sivulla. Ja toinen tapa, mitä me voidaan tehdä, niin on tuossa sivulla myöskin tuolla matkustaminen otsikon alla näkyvä yhteyshenkilökenttä. Ja kaikki nämä toimii niin, että kun siihen vie hiiren päälle, niin kuin just Riku teki, niin sieltä aukeaa tiedot, että pääset suoraan näkemään sen ihmisen yhteystiedot tai jopa lähettämään viestiä tai soittamaan tuosta ikkunasta suoraan. Mutta sitten jos me puhutaan semmoisista niin kuin henkilöhakemistoista, mitä äsken just katsottiin, niin siihen ei löydy oikeastaan muuta, että me voidaan listata ihmisiä manuaalisesti, tai sitten me voidaan käyttää noita laajennuksia, eli just tuommoista kolmannen osapuolen henkilöhaku- tai organisaatiokaaviopalikkaa. Eli se henkilöhakemisto vakiona, niin se on se Delven ja SharePointin henkilöhaun hakemisto sitten. Mutta yhteystiedot ehdottomasti sivulle näkyy, ja toi on tosi näppärä tapa se tehdä. Kannattaa valita jompi kumpi tapa, että joko sinne otsikon alle tai sitten tuonne sivuun. Ja tämä kertoo tosi hyvin myös sen, että kuka sitten tietää mahdollisiin jatkokysymyksiin vastata. Jos matkustamista mun täytyisi tietää jotain enempi, niin tässä tapauksessa sitten varmaan Jarkkoon ottaisin yhteyttä, että hei, mulla on tämmöinen erikoistilanne, että pystytkö jeesaan siinä. Eli sikäli, kuten Katja sanoi, niin hyvä tapa liittää toi naama näkyviin. Joo. Hei, eli mä lupasin sanoa vielä muutaman sanan siitä, että miten tämä intra nyt täältä, mehän ollaan jo nähty, että miten sisältöjä tuodaan muualta, niin kuin vaikka niitä lomakkeita sinne intran sisälle näkyviin. Toinen yleisesti tuotava on vaikkapa stream-palvelusta videoita pystyy helposti näyttämään täällä intran sisällä. Ja tietysti paljon muitakin tietoja. Mutta miten se intran sisältö valuu sitten sinne muualle, missä se käyttäjä on? Eli mehän ei haluta pakottaa ihmisiä välttämättä tulemaan tänne selaimella intraan tai kännykällä intraan katsomaan niitä sisältöjä, vaan me halutaan tuupata ne tiedot, mitä ihminen tarvii, niin suoraan sinne, missä hän aikansa viettää. Ja voitaisiin lähteä katsomaan, jos minä kaappaan ruudujaan, niin katsomaan yksi tai kaksi asiaa tähän liittyen. Toinen semmoinen, mikä varsinkin siirtymävaiheessa, että jos vielä viestitään perinteisesti massasähköposteilla tärkeitä asioita, niin siirtymävaiheessa helpottaa se, että meillä on mahdollisuus tehdä ne asiat intraan uutisiksi, niin kuin ne kuuluukin tehdä, mutta sitten lisäksi välittää ne välillä aina tämmöisenä sähköpostiuutiskirjeenä. Ja uutiskirjeen tekeminen lähtee liikkeelle siitä, että mistä tahansa tämmöisestä uutisnostosta, kun pääsee tuonne uutisarkistoon, eli tavallaan tänne, missä listataan kaikki siihen nostoon nousseet uutiset, niin sieltä löytyy ylätunnisteesta tuo lähetä uutiskoosta sähköpostitse linkki. Eli jos mulla olisi esimerkiksi esimiehille tarve nyt viestiä siitä, että täällä on muutama tämmöinen asia, mikä heidän pitää tiimiläisilleen muistaa sanoa, niin mä voin ruksia tuosta, että mitäs otetaan nuo kolme tärkeitä uutista mukaan tähän uutiskirjeeseen. Ja sitten lähdetään täyttelemään tietysti uutiskirjeelle nimiä ja vastaanottajia. Eli vaikkapa esimies tiedote 5/19. Kenelle se lähetetään? Mulla on tuolla semmoinen kuin Managers Toolkit, esimiesten ryhmä, niin mä pistän sen sille menemään. Tämä on siis Teams-tiimi, sille voi lähettää tuon viestin. Ja sitten tähän vaan kommentti, että muistattelen. Tuo näistä tai mitä sitten onkaan semmoinen kirjeeseen menevä teksti. Ja kun me tuollainen uutiskoste lähetetään töms, niin se putkahtaa postilaatikkoon. Mennään skurkkaamaan postilaatikkoon, miltä se näyttää. Ja siellä on nätisti kuvat ja ingressit ja otsikot niistä uutisista, mutta sen varsinaisen asian sisällön lukemiseksi mun pitää sitten hypätä sinne linkistä sinne intranet puolelle. Eli asiaa ei kopioida sinne sähköpostiin. Tuohon se putkahti ja tuolta se sitten näyttää. Ja nyt jos täältä lähtee linkkiä avaamaan, niin se aukeaa suoraan sinne intranetin sivulle lukemaan sitä uutista.
tosi hyvä tapa tehostaa sitä alkuvaiheen siirtymisvaiheen viestintää, että ei enää laiteta niin kuin sähköpostilla erikseen sitä asiaa, vaan ainoastaan niin kuin briefi siitä, mitä intressa on julkaista. Ja toinen asia, toinen paikka, missä meidän ihmiset entistä enemmän on ja pyörii, niin on tietysti se kaikki mahtava Teams-palvelu. Eli Teamsin puolelle meidän kannattaa ehdottomasti soveltuviin ryhmiin ja kanaviin tuoda niitä tietoja sieltä intressa näkyy. Ja nyt nähdään, että meillä on täällä henkilöstöllä tämmöinen julkinen tiimi, missä ihmiset voi kysellä ja keskustella vaikka matkustamiseen liittyvistä, että miten se matkalaskuohje tehtiinkään. Ja täällä on yksi kanava ajankohtaista, mihin meillä putkahtaa automaattisesti uutisia, OR-uutisia, kun julkaistaan tuolla intran puolella. Ja meillä on tässä näkyvissä nyt kaksi eri tapaa tehdä sitä, eli siellä on valmis tuommoinen SharePoint News Leadin, jonka rajoitus on se, että se toimii vain samasta sivustosta ja jos se on tiimisivustotyyppinen. Eli yleensä kun intran sivustot on viestintäsivustoja, niin tätä ei valitettavasti voi käyttää. Mutta sen sijaan me voidaan tehdä Flow-työnkululla. Eli Flow on se meidän työnkulkumoottori, ja sillä voi varsin simppelistä tehdä itse sen työnkulun, joka tutkii, että kun julkaistaan uusi uutinen, niin välitä se tuonne kanavaan tuonne ryhmään, ja sitten sen pystyy muotoilemaan vaikka miten hienoksi. Mulla on tässä nyt ihan tämmöinen karvahattu versio, mutta siinä voisi olla se kuvituskuva ja linkit ja muut kohdallaan. Eli voi tuoda tänne keskusteluvirtaan niitä herätteitä, kun jotain tärkeitä asioita tapahtuu siellä intressä. Ja toinen on tietysti se, että kun meillä nyt oli tämä matkustaminen kanava, missä voi kysellä asioista ja tiedottaa, niin totta kai sen kylkeen kannattaa myöskin nostaa sitten näkyviin sieltä intrasta se matkustamiseen liittyvä ohjeessa. Että suoraan pystyy täältä, ilman että pitää Teamsin puolelta hypätä pois, niin katsomaan, että mitäs meillä on matkustamiseen liittyvää tiedotusta ja ohjeistusta intran puolella. Ja vielä yksi asia on esimerkiksi meidän fiilismittarikysely, joka laitettiin tuonne intran etusivulle, niin tokihan mä semmoisen mielelläni laittaisin myös tänne Teamsin puolelle. Eli voi lähteä lisäämään uutta välilehteä, napata tuolta, että lisää tämmöinen forms-tyylinen välilehti. Ja sieltä sitten vaan valkataan se lomake, mikä me halutaan myös täältä Teamsin puolella tarjota. Fiilismittari. Noin. Ja nyt me saadaan se tänne sitten samalla tavalla täytettäväksi, mitä se oli siellä intran sivulla, ettei tarvitse senkään vertaa käyttäjää vaivata, että mene sinne se täyttämään, vaan pystyy tästä suoraan nappaamaan, mikä on fiilis tällä hetkellä. Ja se Microsoftin ajatus siitä, että Teams on tämmöinen sähköinen työpöytä, niin se ottaa koko ajan askeleita lähemmäksi ja lähemmäksi, koska sinne voidaan tuoda näitä eri palikoita monesta suunnasta. Kyllä. Ja kannattaa ajatella, että intra on se palvelu, ja me halutaan palvella mahdollisimman hyvin, ja se palvelu tarkoittaa sitä, että mennään sinne, missä käyttäjä on, ja autetaan häntä siellä. Ja sitten jos lähdetään vielä vähän tästä hifistelemään eteenpäin, niin me tehdään erilaisia botteja, että kun mä täällä Teamsissa sanon, että matkalasku, niin sitten sieltä tuleekin suoraan, että varmaankin etsitkö tietää, että katsotaan tästä infran ohje. Mutta emme keritä niitä nyt katsoa. Hei, kurkataan hei, mitä on tulossa. Mitä on tässä kesäkuun loppuun luvattu, niin SharePoint-sivuston siirtäminen, eli voidaan siirtää se sivusto uuteen osoitteeseen, mutta ehkä toi kohdistettu navigaatio on näistä se isompi juttu, eli tosiaan se navigaatio saadaan muuttumaan sen mukaan, että mitä sillä käyttäjällä on käyttöoikeuksia eri niihin sivustoihin. Eli tuossa on tavallaan, siinä on kaksi eri asiaa, eikö se olekin, eli siinä on se security trimming, eli se, että jos sulla ei ole oikeutta johonkin sivustoon, niin sitten sä et näe sitä sivustolinkkiä. Mutta myöskin se audienssi, eli kohdekäyttäjäryhmä oli tulossa myös siihen navigaatioon, mikä tarkoittaa, että me voidaan valita, että vaikka kuopiolaisille näkyy eri linkit kuin helsinkiläisille, joo, vaikka se ei ole oikeusrajoitettu. Mm. Joo. Ja muutenkin ne audienssit, ne kohdekäyttäjäryhmät on tosi kiva juttu, koska ne tulee myös noihin uutisiin ja siihen korostettu sisältönostoon. Eli jatkossa voit sanoa, että uutinen, se on luettavissa kaikille, kaikki saa mennä sen katsomaan, mutta etusivulla se näkyy vain niille kuopiolaisille. Mitä sitten tulee vuoden lopussa? Nämä on siis nyt poimittu, siellä on paljon totta kai muitakin uudistuksia tulossa tässä, että ainoastaan nämä pari hassua uudistusta puolen vuoden sisään eivät ole ainoita uudistuksia, mutta nämä on ne meidän nostot, mitkä on niitä isoja juttuja. Eli myös organisaation kuvakirjasto on vuoden loppuun tulossa, jolloin organisaatio voi sitten päättää, että minkälaisia niitä virallisia mediakuvia halutaan jakaa. Ja käyttäjien ei tarvitse erikseen niitä etsiä sitten mistään muualta, vaan ne löytyy sitten suoraan tuolta käyttöliittymästä sen mukaan, mitä organisaatio on halunnut jakaa.
Tuo oli paljon odotettu ja se lupailtiin tähän kesäkuun loppuun ja nyt se siirtyi sinne vuoden. Microsoftilla tuli haasteita sinne. Vuoden lopussa on myös moderni kotisivu. Vähän ehkä tuohon, mitä Katja äsken sanoi, eli voidaan personoida sitä sisältöä, mitä käyttäjille tarjotaan, niin tässä on sitten myös vahva työkalu siihen. Eli kun käyttäjä menee tuonne SharePointiin, niin sen jälkeen onkin tätä kohdistettua sisältöä tarjolla siellä SharePointin ikään kuin kotisivulla. Se on se uusi termi, mitä Microsoft sitten tuo siinä kohtaa näkyviin. Eli englanniksi home sites. Ja jos tuo kiinnostaa, niin sulavan ajankohtaista sieltä löytyy blogikirjoitus, meidän kollega Tomi just kirjoitteli noista home siteista tarkemmin. Mitä se oikein tarkoittaa? Hyvä. Käydään vielä pikaisesti läpi, että mitä me saatiin aikaan, minkälainen se tämä täydellinen intra 2 tunnissa oikein oli. Otetaan tuolta näkyviin. Eli nopeasti juoksutan tässä. Meillä on hubisaitti, mihin on kytketty useita sivustoja. Jokainen sivusto on itsenäinen. Siellä on väriteemaa, siellä on saatu mukava rytmitys näille sivuille. Siellä on nostettu uutisia, siellä on niitä tapahtumia. Me ollaan saatu dokumentteja nostettua, vähän kohdennettua sisältöä, kaiken näköisiä muita upotuksia, pikalinkkejä, joko sisäisiin palveluihin tai ulkoisiin palveluihin. Katja laittoi äsken sen fiilismittarilomakkeen sinne. Teamsikin saatiin kytkettyä mukaan. Eli itse asiassa saatiin aika hyvin tämmöisiä intran rakenteellisia ja toiminnallisia juttuja. Se, mihin me ei tänään, eikä silloin viimeiskään päästy oikein kiinni, niin oli se, että minkälaista sisältöä me tänne luodaan. Mutta koska tämä moderni SharePointin rakentaminen on varsin ketterää näillä nykyisillä työkaluilla, niin silloin sen pitäisi jättää enemmän aikaa sen sisällön suunnitteluun, ja siihen kannattaa oikeasti käyttääkin sitä aikaa. Joo, se on tärkeää, se meidän informaatioarkkitehtuurisuunnittelu, että mikä sisältö menee minne ja kuka vastaa mistä. Ja se on oikeastaan nykyisin se suurin suunniteltava asia, kun itse lähtee rakentamaan. Ja Katja sanoi tuossa äsken hyvin, että miettiä se, että ei pelkästään sisällön kannalta, että meillä on tämä tieto, tämä laitetaan intraa jollekin sivulle, vaan kääntääkin se paketti ympäri, että kuka sinne intraan tulee, mitä se etsii sieltä. Muutamat vielä tärpit. Lisätietoa, tästä oli viimeksi jo puhetta, toi SharePoint User Group Finland, eli tuttavallisemmin SPUG, niin löytyy Meetupista, Facebookista. Vahva suositus, kannattaa osallistua sinne, ei ole mitenkään sidoksissa yksittäisiin yrityksiin, vaan ihan henkilölähtöistä. Sitten Sulavan kurssi, eli jos haluatte lähteä sitä modernia SharePointia itse rakentamaan, niin löytyy tuolta sulava.com kautta kurssiosiosta, ja erityisesti tuo ensimmäinen moderni SharePoint internet-alustana loistava kurssi, opitte varmasti Katjan johdolla rakentamaan internetin. Ja vaikka olisi tuommoinen isompi intraprojekti alkamassa jonkun toimittajakumppanin kanssa, niin kannattaa silti itse hankkia nuo perustiedot, että pystyy auttamaan ja miettimään sitä oman organisaation tuntemuksen kautta sitä, mitä kannattaa tehdä. Kyllä. Ja sitten, jos tulee semmoinen tarve, että ok, pikkasen liian iso homma, että itse lähdettäisiin pyörittämään, niin totta kai me Sulavalla autetaan intranettien rakentamisen suhteen. Meillä on tuommoinen oma fast-brändi, missä saadaan hyvin nopeasti intranet luotua, lähtökohtaisesti näillä peruspalikoilla, ja sitten myös noita perinteisten introjen modernisointia tehdään, eli kun halutaan siirtyä sitten tänne moderniin maailmaan. Tuo on ihan uusi juttu, se on nykyisin mahdollista, että jos sulla on perinteinen SharePoint intranet, niin niistä sivuista voidaan automaattisesti pyöräyttää noita hienoja moderneja sivuja. Se on kiinnostava juttu kyllä, jos intran sisällöt on kuosissa, mutta haluaisi siirtyä näille moderneille alustoille, niin siihen löytyy työkaluja näköisiä. Hyvä. Oliko meillä vielä kysymyksiä? Ei tai olla. Joo. Ja aikakin taitaa olla aika hyvin täynnä. Niin minä hei kiitän teidän ajasta ja toivon oikein mukavaa loppuviikkoa. Samoin. Ja. Oikein hyvää kesää. Nähdään taas syksypuolella webinaareissa.
Moi moi.